tässä on käsittelys liikapuolotuspeliä ensimmäisen kierroksen toinen ottelu pari S vastaan TPS. S pudotuspeliä ensimmäistä kertaa viiteen vuoteen, TPS kaksi kertaa putkeen finaaleissa. Vaikka TPS on ollut aika mauton viime aikoina, hyökkäyspeli on ollut nihkeä, että viimeksi tuli 3-7 pataa KKlle, niin Tepsin fanina mä en olisi kuitenkaan hirveän huolissa, nimittäin Anttila oli häkissä, Anttila häippäsi ja hemmettiin sieltä nyt kun nämä isot pelit alkaa, Lassi Lehtinen tulee pitämään pystyssä. Tämä on aika tasainen, Äh, totta kaikki painet tps TPSn puolella. TPS on kuitenkin monta pelaajaa siellä, jotka on noissa finaaleissa pelannut, ja toi TPS on loistava pudotuspelijoukkue. Se aina löytää, koska se on semmoinen hyvin puolustava joukkue kuitenkin, kun siellä on, varsinkin kun siellä on hyvä maalivahti takana. Niin S voittaa Porissa ensimmäisen ottelun, mutta kaksi seuraavaa menee TPS, eli TPS toipuu siitä alun sokista. ja TPS jatkaa puoliväliin otteluvoitoin 1-2.